Ne eivät olleet sellaiset ikkunat, joista katsottiin ulos. Ne olivat sellaiset, joista joku saattoi katsoa sisään. Vili Jonkka, Tuve Jansson. Tänään kerätään joulu pois. Nyt on tullut aika luopua joulusta. Ensin puretaan kuusi. Otetaan nämä pienet koristeet tästä ja pistetään talteen ja laatikkoon. Ja helminaulat ajattelin kääriä tommosen talouspaperinullan ympäri, jotta eivät ole ensi vuonna ihan solmussa ja sotkussa. Otetaanpa ensin esille nuo joulukoristeen laatikot. Tänään vielä semmosen ihan perinteisen siivouspäivän. Kello on nyt 15:10. Katsotaan kauanko tässä mennään ja paljonko saadaan aikaiseksi. Joo, eiköhän aleta purkamaan. Joulukoristen laatikot on kyllä niin surkeita. Melkein pitäisi hankkia uusia laatikoita. Oliko sillä Tokmannilla hyviä tarjouksia tällä viikolla? Joo, tai hakea Tokmannilla tämmöisiä kunnon laatikoita näissä. Laitetaan ne sitten ihan järjestykseen laatikoihin. Mutta nyt aluksi korjataan joulun näihin vanhoihin laatikoihin. Hopia ja valakia ja kultaa. Mutta nythän meillä ei ollutkaan kuin kultaa, niin tämä onkin helppoa. Ei tarvitse erotella. Eihän nämä rusetit saisi säilymään tämmöisenä muhkeen, ettei ne painus kassaan. Voi. Joo, pienet pallot pois. Pitäisikö nämä laittaa erikseen pienempään pussiin, isot ja pienet? Näitä pieniä mä yleensä laitan vaan tänne yläboksiin. Mukaan, että niitä ei tarvitse tuolta isojen pallojen seasta etsiä. Minkä tähden sitä loppiasta vietetään? Tietäjien muistopäivä kysy. Niin se taitaa olla. Itämaan tietäjien muistopäivä. Minulla oli se 6 projektia aina loppiaisena. Joskus ihan kun olin pieni, niin odoteltiin Nuutinpäivää asti, mutta Nuutinpäivä on nykyään vasta, onko se 13. päivä. Mutta 1700-luvulla se on vielä ollut 7. päivä. Niin melkeinhän tämä on se oikein aika riisua 6. Meillä ei ole pakkasta, ei lattia narise. Kesällä lattiat ei narise, mutta kovien pakkasten jälkeen kuuluu narimaan. Joo, ajattelin siivota koko talon, katsotaan kuinka pitkälle pääsee. Mitä kello on, kun lopetellaan. Nyt kello on 20:10 ja aikaa on parannut tähän koko pitkän päivän. Eiköhän me valmistakin saa. Tänä vuonna mulla oli tämmönen kullanvärinen kuusi. Tässä ei nyt ollutkaan muun värisiä koristeita. Ihan halusin kokeilla tämmöistä yhtä väriä pelkästään, miltä se näyttää. Näytti oikein kivalta. Mutta yhtään en ole vielä päästänyt, mikä olisi ensi joulun väri. Uusia koristeita en osta, koska en halua niitä säilytykseen enempää. Nyt niitä on ihan riittävästi, jos en saa vähän liikaakin. Nämä kyllä riittää. Ensi joulun väriteema tulee semmoisista väreistä, mitä mulla tuolta löytyy. Minkälainen se ensi vuoden joulukalenteri voisi olla. Joko sitten on kaikki pallot pois. Tuolla on vielä yksi piirros. Oksat on vähän nyt taittunut sinne tänne. Tässä kuusessa tikkukissa alkuun tykkäsi kiipeillä. Nyt sitä ei ole enää kiinnosta kiipeillä. Katsotaanpas noita helminauloja. Ajattelin tämän talouspaperirulla ympärille niitä ruveta kiertämään. Tuolla on jonkun pää. Ei ollutkaan.
Noista helvinauhista vaan kyllä aina tykkään. Niistä tulee jotenkin niin nätti kuusi, kun käyttää helvinauhaa. Teen talouspaperin kokoisen pienen viivoin. Laitan tuon helvinauhan tuohon ja sitten rupean kierittämään tähän. Säilyvät suorana eivätkä ne ihan suorana. Lapsena tuli aina niin haikea olo, että kuusi purettiin. Aikuisena se on vähän niin päitä. Nyt sitten pääsee taas eroon. Onhan se kiva aina laittaa joulukuusi. Kyllä se sitten loppiaisena rupeaa jo tuntuu mukavalta ottaa se kuusi poiskin. Toivottavasti kuusen alle ei ole piirtellut hiiliä kovin paljon. Eipä sillä varmaan nyt ole, kun se ei ole käynyt siellä. Voisihan se sillä tarviskella, jos sillä hiiliä olisi. Tää on kuin nauhan, mä kerin vaan näin niitä lankakerään aina, että tämä pysyy suorana. Oissa se nätti tuo kuusi pelkkiin valotinkin kanssa. Eikä se ei koristeta niin tarviskaan. Ja latvat lähti roikkuu sieltä katosta. Kuusikin oli katossa kiinni tuon tikkukissan takia. Noin ja sitten tuolla on vielä yksi pieni. Aina niitä löytyy. Ja yksi isokin. Taitaa löytyä vielä montakin. Sammutettaisiko me sitten valot ja kerättäisiin valota pois. Nyt kun puretaan tätä kuusikesta pois. Sitten saat ihmetellä, että mikä tuo homman nimi oikein. Ensin siihen tuodaan puu ja sitten se viedään pois. Onpa se tyhmä tuo. Miksi se ensin tuo kuusen sisälle? Puun sisälle ja sitten se vie sen pois. Ja päättäisi nyt, että ollaanko puun kasva ilmi. Mä en rupaa kiertämään näitä valoja, koska on kuusen, se purkaminen on tylsä, kun on kierretty. Mä oon tällä ees takaisin. Helpompi aina purkaa pois. Mä vähän on kärsinyt tämä kuusi, joka on tikku hypeä. Jospa se ei enää ensi jouluna niin kiinnostaisi tikkukissa. Mitä mä oon teetä, että on löytänyt perille, niin tähdet voi ottaa pois. Ostin eilen ihan tarkoituksella tämmösiä isoja, vähän paksumpia jätesäkkejä tähän tarkoitukseen. Ei ole sitä kuusen laakkua. Pannaan jätesäkkeihin nuo kuuseukset.
ajattelin laittaa tuosta tuommoisen hupun tuon päälle tuon. Ettei se rikoo tuota. Nyt otetaan kuule Henri kaveriksi. No mamma toi tuon kammotuksen tuohon. Tässä kun seuraillaan tuota siivousta, niin mä voisin kertoa vähän ajatuksia vuodelle 2025. Mä en siis tehnyt ainuttakaan uuden vuoden luppausta, mutta kyllä mulla jotakin tavoitteita on tälle vuodelle. Ensimmäinen on ehkä se, että haluaa oppia edelleenkin lisää kuvaamisesta ja editoinnista. Ja ainakin tähän valastukseen pitää perehtyä tosi paljon. Nyt kun tuota luonnonvalua ei ole juuri saatavilla, niin huomaa, että tuo kuvan laatu alkaa kärsimään. Ei ihan nuo pelkät kattovalot välttämättä riitä pitkälle, jos haluaa parempaa kuvan laatua. Ja tuossa editoijassa mä oon huomannut, että tuo ilmainen clip-champpi on aika hias ja se jummiutuu aika usein. Se vie sitä videota pienempänä tiedostona kuin lopullinen versio, niin se aiheuttaa ne joskus päävaivaa, kun editoijassa se ääni esimerkiksi monesti pätkii siellä. Mutta sitten kun sen lattaa YouTubeen, niin se onkin se ääni siellä ihan kunnossa. Mutta tuotahan ei voi tietää ennen kuin sitten, kun on ladannut sen video. Mä luulen, että tuo johtuu siitä, että se ilmaisohjelman muistin määrä on pienempi tietenkin mitä niissä maksullisissa versioissa. Ja sitten yksi asia, johon haluan panneutua tänä vuonna enemmän, on tuo ajanhallinta. Tuossa tuli syksyllä hyvin selville se, että kun ei suunnittele mitään ja kouhottaa hirveästi menemään, niin tulee vähän semmoista kiireen tuntua elämään. Mutta nyt kun mä kuvaan vain 3 videota viikossa, niin on paljon helpompi järjestää tuo kuvaus- ja editointiaikataulu muuhun elämään paremmin sopivaksi. Ja tietysti kun haluan tehdä vielä kiinnostavampia videoita, niin sille suunnittelulle ja käsikirjoittamisellekin pitää varata aikaa.
Taisin sanoa tuolla aiemmin, että me ei jaettu joululahjoja, mutta kyllä mä joulupäivänä sitten tilasin itselleni yhden joululahjan, eli tämmöisen Huawein älykellon. Se lähinnä liittyy siihen, että olen kiinnostunut voimaan paremmin. Tietenkään tuo älykello yksi ei minua liikuta eikä minun kuntua kohota. Mutta lähinnä tilasin sen siksi, että voin seurata paremmin unta, etenkin sitä, että miten paljon tuota syvää unta normaaliyöhön mahtuu. Mä en ole mikään mestari nukkuja. Heräilee aamuyöllä ja monesti iltaisinkin unta joutuu oottelemaan aika pitkään. Uskon, etten ole tämän asian kanssa yksi, että aika moni yli 50-vuotias ehkä kärsii jossain määrin huonontuneesta unenlaadusta. Mutta nyt tosiaan tuolla kellolla voin seurata unta ja tarkoitus on kyllä tehdä muutenkin parannuksia päiväohjelmaan, että uni paranee. Ulkoilen alkuillasta ja alan noudattaa tarkemmin unirytmiä. Mulla on aika säännöllinen rytmi, miten mä menen nukkuun ja herään, mutta ajattelin, että vielä tarkennetaan se, että ei oteta sinne niitä tunninheittoja puoleen tai toiseen. Ja näin talvella mä tarvitsen unta liki 9 tuntia, vaikka kesällä riittää aivan mainiosti 7 tuntia. Luulen, että se on tuo pimmeys, joka vaikuttaa varmaan melatoniinin määrään, että sitä näin talvella on vähän enemmän sitä unihormonia tuolla verenkierrossa. Mutta mä en ota tuosta mitään ressiä, että nukun sen, mikä oikeasti vaatii unta. Jos se on se 9 tuntia, niin sitten se on se 9 tuntia. Siihen varmasti vaikuttaa sekin, että kesällä mä touhuan niin kauheasti enemmän, mitä näin talvella, että sitä tulee sitä normaalia väsymistä siihen liikkumisen ja touhuamisen kautta. Talvella tulee paljon enemmän istuskeltua. Kesällähän mä oon tuolla keväästä syksyyn tuolla puutarhassa niin monesti sillä, että aamusta ihan iltaa asti, että mä käyn vaan sisällä syömässä. Talvella se, että käy 1 kerran tai 2 kertaa päivässä semmoisen puolen tunnin lenkin, niin ei se korvaa ihan sitä liikkumista ja ulkona olemista, raittiin ilman saamista. Että varmaan ulkonakin pitäisi olla enemmänkin, että voisi sitä jotakin yrittää keksiä touhua tuossa pihalla talviaikaan. Mitähän sitä aikuinen ihminen voisi talvella ulkona touhuta? Kaikki on lähinnä semmoista liikuntaan liittyvää hiihtoa tai lenkkeilyä tai muuta. Kyllähän mä en kävele, mutta hiihtämään minä en tykkää lähteä. Pitää miettiä tuota. Sen verran mä käyn kävelemässä, että aina päivällä tulee se tunteroinen liikunta. Ja tähän asti se on vähän rajoittanut kun tuo meidän tie jäätyy niin kovasti, niin sitten jos lähtee jäisellä tiellä lenkillä, niin tulee jalat kipeäksi. Niin nyt mä sitten ostin nastoja kenkiin. Olisiko ne ollut alle 10 € 20 nastaa? Ne oli tosi helppo asentaa kenkiä. Huomattavasti halvempi, mitä joku nastakengät ostaa. Mulla on ollut niitä semmoisia kaupassa myytäviä mustia kuminasta kengänpohjallisia, mitä ne on. Mutta ainakaan minun kengissä ne ei ole kyllä pysynyt, että kun lähtee rivakammin kävelemään, niin ne kyllä lähtee saman tien pois kengästä. Joskus mä laitoin niitä ihan nippusitteillä kiinni, mutta ei ne ollut niin hyvät, mitä nämä nyt on, nämä kenkään laitettavat nastat. Ne oli tosi yksinkertainen laittaa. Mutta sen lisäksi, että liikuntaa voisi vähän talviaikaa lisätä, niin pitäisi opetella myös ihan rentoutumaan, vaan olemaan.
mulle itselleni tuo on vähän hankalaa, kun mä oon semmoinen touhottaja. Aina pitää olla jotakin tekemistä ja yhtään ei pysty niin kuin vaan olemaan. Just että jos telekkaristakin tulee hyvä elokuva, niin vähintään neulle pitää olla käsissä. Mutta se on vähän siitä huono homma, kun eihän niin kuin tuommoinen luova ajattelu oikein onnistu, jos pää on koko ajan laskee silimukoita tai muita, niin ei sinne ajatus lähde hirveästi liitelemään. Tai just, että telekkaria kahtoo ja sitten neuloo. Jos pelkästään neuloo, niin se voisikin olla parempi. Eli sanottaisiko, että luovalle laiskuudelle pitäisi jostakin löytyä enemmän tilaa. Aikaahan nyt on, mutta se pitäisi vain ottaa siihen, että laiskottelisi välillä. Pitäisiköhän se kirjata ihan kalenteriin ylös. Jotta tuo laiskuus olisi luova, niin sitä kai pitäisi harrastaa muulloinkin kuin justiin ennen nukahtamista. Silloinhan tulee monesti hyviä ajatuksia ja ideoita, mutta eipä niitä sitten, kun olet justiin unneen painumassa millään vihti nousta kirjoittaa ylös. Varsinkin kun se unenlaatu on vähän heikkoa, niin sittenhän se uni karkaa, kun pistää sen verran valua, että näkee kirjata ylös jonkun hyvää idea. Se pitäisi saada tuonne keskelle päivää semmoinen laiskotteluhetki, ideointihetki. Minkälainen se olisi semmoinen luova laiskotteluhetki? Voisiko siitä tehdä video? Mutta uskon, että näillä pienillä muutoksillakin niin vuodesta 2025 tulee varmasti edeltäjänsä parempi. Siinäpäs on mukavasti uutta lunta, niin pestään tuo villamatto lumella. Matot on nyt ollut tuossa ulkona muutaman tunnin, niin ovat jähtyneet sen verran, ettei lumi varmastikaan enää tartu näihin. Villamatto, 100% villaa. Paras tapa puhistaa. Minä teen se ihan näin, että täältä vaan lunta vain päälle. Raikastetaan. Kyllä minä kesällä tämän maton pesiinkin, mutta sehän aina vähän villa tahtoo olla niin hias kuivamaan. Siinäpä olkoon vähän aikaa, niin puistellaan nuo muut matot sillä aikaa. Panisinko mä ne tonne kaiteille nuo muut matot. Tuuleen tummaan vähäksi aikaa ennen kuin vie sisään. Siihenpä niitä on hyvä laite. Puistelun jälkeen. Tuuleen tummaan. Huhhuh. Kello on nyt jotain, olisiko se pikkasen yli 4. 6 tuntia, mutta me on käyty tästä pari tuntia ollut kaupoilla, että ei nyt aivan 6 tuntia, ehkä 4 tuntia olisinko siivonnut. Ja rupeaa olleen loppusuoralla. Matot vielä, niin sitten ollaan valmiita. Nämähän mä imuroitin kaikki matot tuolla sisällä, että paljon pölyä olekaan.
vähän enimpiä jauhutetta. Näitä minä ei uskalla tuolla lumeessa pestä, nämä on niin. Ei saa vesi pestäkään. Ei panna lumme. Lähtee pian vuorikangas irti. Sitten ei ole meillä mattoja. Tuo minä uskallan pestä lumeessa. Tuo on tommonen etteismatto, pikkunen. Pieni etteismatto. Pannaan vähäsi lunta päälle. Noin. Ja pieni vessanmatto. Katsotaan saataisiko siitä liaat irti, pölyt irti. Voi voi. Isoja mattoja minä en puistelekaan, minä paan vaan tuonne tuulettumaan. Kahtoo nuo matot, että saahanko me lumet niistä pois vielä. Otetaanpa tänne tasaisemmalle alustalle. Sitten ravistellaan siitä vain lume pois. Sitten jos ennäkö tää pikkumatto. Pieni matto. Siitähän tuli kirkkaan punainen. Noin. Pistetään sekin tuon kaiteen päälle hetkeksi. Sitten lähdetään laittaa ruokaa. Mä sain siivottua tämän kodin, niin sitten mä istuin telkkari ääreen taas neulomaan. Tämä nallelangasta tehty neule on edistynyt ihan huimaa vauhtia. Mä oon tekemässä jo toista hihaa. Ihan pian päästään tekemään sitä kirjoneulekaaroketta. Mä oon vähän kahden vaiheilla, että suunnittelisinko ihan itse sen kaarokkeen vai tekisinkö tuon raumaneuleen ohjeella. Sehän on semmoinen nätti pitsikaaroke. Pitsikuviokaarroke. Ja sekin on vähän hakuisessa, että teenkö mä sitten 2-värisen vai useampi värisin. Aivan kauhea, kun maailma on pullollaan aivan ihania ideoita ja vaihtoehtoja. Minkä niistä nyt tähän puserosti lähtisi toteuttamaan. Olisiko teillä yhtään ajatusta, että suunnittelenko itse vai teenkö tuommoisen raumaneuleen? Kiitos taas oikein paljon, kun katsoit videon. Muista peukuttaa, jos tykkäsit, ja tilaa kanava. Se ei maksa edelleenkään mitään. Sitten vielä, jos laitat ne ilmoitukset päälle sieltä, niin näet aina heti, kun tulee uusi video. Me nähdään taas torstaina. Hei siihen asti. Torstaita odotellessa voit katsoa tuosta vaikka video, että miten ikkunoiden pesu onnistuu ulkona marraskuussakin. Moi moi!